Moro jälleen. Lähtekää me nyt takaisin. Eiku, tuun taas pääs. Mä en mene sua. Ei, älä mene. Jop. Mitä oikein on? Sisään! Mitä sä sillä huonot sieltä? Ilma-elementin Skylanderit ovat voimakkaampia tällä hetkellä. Mistä näytti pienenä yleensä? Hyvä tietää. Olen keltainen jälleen. On. Kato, mä oon pinkki. Muvisti kyllä. Down the stairs. Oho, kato. Whee! Jaha, se on siis ei helvetti erilainen kaikki. Tai siis eri elementillä. Mä kato, tää ois päin miekki. Sulla on vaan hitosti paljon hieman. Otto. Toi olevinaan joku. Se joku jättiläinen. Ei oo enää mikään. Mä en edes osu tällä hemmetillä näin kauttaan. On toi sydän. Ei vittu vielä varmaan saatu sitä. Oho. Perkele! Vitu on sydän. Me kuollaan. Eikä kuollaan. Mutta meillä on 40 life jäljellä. Älä vaan oo pirulle! Mä haluan maalata demonit. Tapaan nyt. Mikä tulee mulkku? Sydäntä. Siis mä saan kiinni. Niin, niin. Sinä voitit. Jumpe! Jumpe. Säin juuri uuden sotalaivan. Se on valtava. Tule tänne ja pian! Kyllä me tullaan, Flynn. Se repii meidät kohtia. Hei, minä sain idean. Mitä jos vaihtelun vuoksi sinä hyökkäisit niiden laivaan? Vittu, me ollaan tehnyt koko ajan. Voi minä käännän meidät ympäri, niin silloin voit hypätä kelmien niskaan. Toi on valta. 3 kertaa suurempi, kun se oli viimeksi. Niinhän tuo on. Kato. Pssh. Let's. Epäkuolleen elementit Skylanderit ovat voimakkaampia tällä hetkellä. Tää mesta on taas nyt vitamissa. Niin. Wow. Mitä heittää se automaattisesti meille? Kuole. Perkele. Mitä? Mitä paskaa? Voisitko katsoa, löydätkö täältä pommia? Räjäytä sitten tykkisillä. Tänne vaan se, joka haluaa päästä hengestään. Aha. Hei, voisitko katsoa, löydätkö täältä pommia? No ei täällä ole pommia, kun sä nyt ymmärrät paikkes. Vai ei jonkun. No ei vittu ole. Miks sä toi mukaan vaan yksi? Ehkä siinä on pommi tai jotain. No voi helvetti, kun on niin helvetin vanhempi. Hei, voisitko katsoa, löydätkö täältä pommia? Räjäytä sitten tykkisillä. Provi. Ja no. Ei voi mitään. Ai. Oho, väärin. Nopee. Mennään tänne, ei vittu! Ahaa! Perseus!
Perseu! Mä tulen äkkiä. Mennä vittu, mennä tähän mennä. Alas kai. No vittu. Mä otan vielä nää laatusta. Siinä on... No mäkin tän vielä. Mä otan pienemmän kuin se. Siellä on nappi. Pyhmät, me pitää tappaa. Tää leveli on. Minä tulen kultani. Vittu, en tuukka. Trigger Happy on voimakas täällä tossa. Trigger Happy, mitä? Mitä sanoit auki? Toi on voimakas täällä. Apua, ne tulee. Mulla. Nyt se tulee bomba myös. Ja toinen miinus. Ja joku joka ei kuulu sen. Heittäkää nyt pommi, pommi, pojat. Wow. Outs. Mitä vidua? Mä otan sen kuolemakaan. Joo. Venotaan. Virheestä lähtee henki. Jostain ei voi jostakaan. Jostain sittenkin. Ei hittu. Ja taas close. Höp. Moi moi! Yeah! Tuolla pilviveikko. Pilviveikko. Tarvitset ilmaskailan. Ei meillä oo. Kun se meidän hullu pilotti käänsi laivan, mä putosin tänne. Käy katsomassa jos haluat, mutta se on liian pilvistä mun. Me vaan hohdetaan täällä punaisin. No me ei näköjään tonne siis. Me heitään muuta kuin tojuuta. Mitä vittu? Hauska nähdä taas kai. Kato, sillä olisi semmoista elämää nostettavaa paskaa. Ota. Minä saadaan vähän lifea. Tällos. Täh. Joo, no. Miten hitaasti kyllä menee? No. Jos... Mitä? Mitä? Ne hittos, että mitä mennä? Ei! Jaa, Karinti idee. No, varmaan mennään tonne takas sitten. Yeah! Paska. No ei sitten. Hoppaus! No täällä on tonne musulman. Ja jos tänne tulee toinen semmonen jätkä, niin sitten jos sä tapasin, niin sitten voisi ehkä saada ruokaa. No ei tuu. Voi vittu. No mulla ihan syömistielää. Oikeesti minne pitää mennä? Ei pitää olla juu. Moi moi! Ilmaan! Hui, maus. Skuikki. No ei me voi nähdä tuota peliä, koska ei ole tuota kuitenkin ilmaa. Tarvitset ilmaa Skylanderin, jotta voit avata portin. Jätkät hei.
mennä ilmaskalaveriin, no älä vitus. What the fuck, man, what the fuck? Ei tässä ole mitään vitun järkeä. Jalla! Ilmaan! Jos me jatketaan tuohon Zudan. Jäbäin zigzag. No joo. Tuonne kiipäkki sinne pöttiin, voi ei. No mä jään tänne sitten vaikka sinne. Wow, ei! Ilman. Mitä vittu? Fuck! Tekno-elementin Skylanderit ovat voimakkaampia tällä alueella. Ei tässä ole järkeä. Ja ihan vasti. Flyy, nautan meitä, kerro minne pitää mennä. Jos tos kerkeä jotain hyötyä. Oltiks me tuolla aloittaa? No voi vittu. Saatan, että kenttä se on nyt. Fire arrow. Joo. Onko se muuta? Se tulee sää posse. I will kill them all. Let's kill them all. Fuck off! Nyt se tulee vittu robotti. Ei niin ohi. Varro se ampuis vaan. Ei haittaa. Ei totta siis. Tää saattais nyt miestissä. Lisää pu. Ei perse. Voi. Voi vittu. Voi vittu make. Onks tää hinnoissa? On se vissi. Ai ei vai? Perseen reikkää. Ei! Ei sitten. Taas tää meni tähän. Lapset, onnea vaan tän kesteltu, koska älä pääset takia. Eikö sinua jotain tulittavampaa vaikka niinku haikalaa? No ei. Toiko on sun paras iskus? Joo. On mun pusku. Ja sitten mulla on se sillä. Ja pitää ladata.
syntynyt sotaan. We were born to war. Yes. Hey, sitä pitää. Niin, sitä pitää. Oh nice. Sillä saa jo niin paljon tuhuraa. Tavallaan olisi ollut tie ylös. Misha. Ei tää ei. Täällä on mitään. Koneista. Mikä tää? Demoni. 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 Joo, kohta lähdetään juosta. Oh, mitä shit, vitsiä? Varo! Miks sä aina heittää mukaan? Koska se on vitsiä. Pizza meistä sit myymään. Ei kyllä mahtis. Se on se lainas. Vittu. Phoenixin kilta. Juuri se. Vai tuo iso tykki se meitä ampuili. Ei ehkä tarvitsisi sanoa, mutta riko se! Kääntäjä. Puolkaa naisten mieliä tälleen kerran. Sinä siellä tulit tänne. En ikinä. Eikä tempo puhu ikinä. Puhunkaa, pumpunkaa. Jäädä pimaan junittaa. Sakaa mulle ja turpaan teille ja kaikille. Tuolta tulee jättiläinen. Oh my god. Mikä tuossa blokkis? Mindfuck. Come on, I'm spiral. Pommi. No voi Jeesus Kristus. Jesus Christ. Kuoli sitten nyt pois. Kuolkaa nyt pois. Wow, olen kasvan mies. Heitä nyt sit on. Boom, baby. Boom, baby. Ennäköhän mä sitä se oikein se paikka? En tiedä, eikö sillä se, että mä oon pupulin täytynyt pupulin? No niin, siitä on vinkki. Yeah. Cheer. Revelation. Upota tuo taistelu vai? Nyt häivytään! Voiko se aavelaiva mukaan palaa? Täydellistä 20 minuuttia. Mee aika akustiin tää maakkusista. Maakkuskiskuskus. Taivaas! Mistä on? Survival! Näiks tää maakkaan sua? Ai ai ai. Onneksi hoitelimme ne ikävät taivaaspiraatit. No onneksi on. Joo joo. Meidän tykki auttoi siinä. Ei auttanut yhtä. Toivottavasti ehdimme vielä pysäyttää Keijoksen. Keijoksen. Näin kai, että kun kapteeni Flynn on ruorissa, kaikki on mahdollista. Mahtavaa. Mutta kuka ohjaa laivaa? Voi ei, ei nyt taas. Mutta mikä jätkä.
nähdään taas sitten ensi kerralla, kun palaamme taivasmaiden pariin.